katsokaa, tuolla on joku mökki. Mennään katsomaan. Kapi, joo sieltä. Aamulla. Joo. Herätys. Huomenta. Huomenta. Mennäänkö kuuntelemaan radiota, jos täällä on sellainen uutiset? Joo. Huomenta täältä 8 pikauutisista. Sieppajo on liikkeellä. Ja nyt säähän Keski-Suomessa on tänään. Haluaisitko leipää? Moikka! Ei, kiitos. Minkä Lyyliä katosi? Lyyliä! Missä sinä olet? Lyyliä. Perinen veitsi. Mitä jos sieppaaja on siepannut Lyyliä? Tää alkaa olemaan pelottavaa. Minä menin sulkemaan verot. Minä menen vessaan. Väärä hahmo. Elsa palaa vessasta. Ella, olet jo varmaan laittanut valot, kun ikkunat kiinni. Ella. Ella. Täällä on rannekoru. Sieppaaja on varmaan siepannut Ellankin. Minun pitää kyllä etsiä Lyydiä ja Ella. En halua olla yksin täällä. Ei tuolla. Mistä tuo kuului? En ole nähnyt ennemmin tätä huonetta. Yeah.